Innoair Daari, moi! Tänään me toteutetaan vähän erilainen ilmalämpöpumppuratkaisu, joten lähdetään hakemaan asiakkaalta matkailuautoa. Nyt on matkailuauto tuotu hallille, niin annetaan poikien hoitaa asennus, niin katsotaan sen jälkeen mitä ollaan tehty. Noniin, tulkaas kattoo mitä ollaan saatu aikaan. Asennettu asiakkaalle Green Shark ilmalämpöpumppu matkailuautoon. Tässä Green Sharkissa jäähdytysteho 2,5 kW, lämmitysteho 2,2 kW. Lisäominaisuuksina Wi-Fi etäohjaus, kosteuden hallinta, LED-valaistus ja lisäksi turboviilennys. Joten jos sulla on matkailuauto ja oot miettinyt ilmalämpöpumppua sinne, niin otapa meihin Innoairiin yhteyttä, niin me järjestetään asia kuntoon.